merkitään tulokseksi. Marko, tekniikka Marko. Lähdetään matkaan 274 numerolla Klein Spitz. Aika ja Riitta Kangaslampi Tampereen seudun koirakerhosta. Ja erittäin vilkkaasti siinä on lähdettykin tekemään taistelua tällä viimeisellä finaaliretkellä. Upeasti on pyöräytelty kuviot suoriksi siten, että ei ole erheydytty mihinkään virheeseen, mutta tuolla puomitteksi pituuden ikässä niin pudotteluun. Lähentyessä otettiin ainakin pari kappaletta vääriä lähentymiä, näin ollen sieltä kahden kierron verran pisteitä 10 kappaletta.